vaikuttavatti. 16 ja tosi sulosi. Oltiin niin varmoja kaikesta. Joku kuuma poltti meidän suonissa. Ja kukaan ei mahtunut meidän väliin. Toistemme suut täyteen me puhuttiin. Oltiin kuolemattomia ja kauniita. Nyt meistä onkin tullut jo aikuisiin. Me herätään aamuisin 6.45. Meillä on taloyhtiön kokouksiin. Palataan takas, kun oltiin hulluja ja aamu valvottiin. Ja alasti tanssittiin, kun ei siivottu koskaan, ei riidelty koskaan. Vapaana liitettiin, ja sit meistä tuli aikuisiin. Me huudetaan, miksi meistä tuli aikuisiin. Silloin kun me rakkaus keksittiin, toisiamme silmiin katsottiin. Pyöräiltiin yöllä ja pidettiin käsistä. Sun sängyssä nukuttiin hiestä märkinä. Joo. Me luvattiin, ettei me tuu aikuisiin. No kai me sit oltiin vaan lapsellisiin. Mut parempi sekin kuin näin kyynisiin. Ja vaik meillä on kaikki hyvin tavallaan, me toimitaan just niin kuin opetetaan. Miks tän pitää olla niin vakavaa? Miks meistä tuli aikuisia?